Tervetuloa kanavoidulle meditaatiomatkalle. Ota mukava asento istuen tai makuulla. Hengitä syvään sisään ja vapauta ilma ulos. Hyvä. Jokaisella uloshengityksellä koko kehosi alkaa rentoutumaan yhä enemmän. Tunne jalkasi, jalkapohjasi rentoutuvat. Rentoutumisen tunne nousee kohti polvia. Anna polviesi rentoutua. Rentoutumisen tunne nousee reisiä pitkin lantioon ja pakaroihin. Rentoutumisen tunne nousee vatsaa ja selkää pitkin ylemmäs kohti rintaa, hartioita ja niskaa. Käsivartesi alkavat rentoutua. Sormesi rentoutuvat. Anna kasvojesi lihasten rentoutua. Anna ajatustesi mennä kehoon. Hyvä. Nyt hengitä vielä oikein syvään. Ja ulos. Yläpuolellasi alkaa laskeutumaan valkeaa valoa hitaasti, juuri sopivaan tahtiin. Valo tavoittaa päälakesi. Päälaellasi on portaali, joka avautuu ottamaan valon vastaan. Tunne, kuinka valo yhdistyy fyysisen kehosi kanssa. Laskeutuu niskaa pitkin, hartioihin ja käsivarsiin. Rintaa ja selkärankaa pitkin alemmas. Lantio, reisiä pitkin polviin, sääriä pitkin nilkkoihin, varpaisiin saakka. Jalkapohjistasi lähtee juuret, jotka työntyvät syvälle maahan. Olet yhtä yli sen valon kanssa. Olet yhtä ympäröivän todellisuutesi kanssa. Siirrymme ajassa paikkaan, jossa tunsit olevasi turvassa. Täysin turvassa. Kaikesta huolehditaan. Ja voit vain olla ja luottaa, että sinusta pidetään hyvää huolta. Palauta mieleesi aika, jolloin olet tuntenut olevasi niin turvassa kuin mahdollista. Siirry tuohon turvallisuuden tunteeseen. Nyt on turvallista avata sydämesi. Sinua kehotetaan avaamaan sydämesi. Tunne, kuinka sydämestäsi lähtee kaunis, lempeä energia,
ympäri kehoasi. Se laajenee myös kehosi ulkopuolelle. Olet täysin turvassa. Sieluperheesi lähestyy sinua. Olet osa kaunista sieluryhmää. Osa heistä saattaa olla tässä todellisuudessa ja osa on toisella puolella, mutta he ovat kaikki täällä tukemassa sinua. He lähettävät sinulle jotain väriä, juuri sitä väriä, jota tarvitset kaikista eniten nyt. Tunne, kuinka tuo väri tulee valona sinun energiakenttääsi ja ympäröi sinut. Se läpäisee fyysisen kehosi ja siirtyy niihin kehon osiin, jotka tarvitsevat tukea. Hengitä syvään. He haluavat, että tiedät. Sinä olet turvassa. Et ole koskaan yksin. He kehottavat sinua antamaan anteeksi niille, jotka eivät muistaneet ja osanneet rakastaa sinua. Saivat sinut tuntemaan itsesi epävarmaksi. Siinä ei ollut kyse sinusta. Sinä olet kaiken rakkauden arvoinen. Ehkä he eivät vain osanneet. Ehkä he eivät muistaneet. Mutta anna nyt sydämestäsi lähtevän kauniin energian. Mennä hoitamaan niitä haavoittuneita osiasi, jotka eivät tulleet nähdyksi, jotka eivät saaneet rakkautta ja hyväksyntää. Olet kauniiden valojen ympäröimänä. Oma rakkautesi parantaa kaikki haavasi hiljaa, juuri oikeaan aikaan. Olet kaiken rakkauden arvoinen. Sinä olet arvokas. Etkä ole koskaan yksin. Valo-olennot tuovat eteesi astiaan. Tuohon astiaan voit laittaa kaikki murheet, kaikki ne asiat, jotka eivät palvele sinua enää, joita et enää tarvitse. Nyt voit päästää irti huolista ja laittaa ne tuohon astiaan. Kaikesta huolehditaan. Olet täysin turvassa. Ne elämän alueet, jotka ovat olleet tukossa, alkavat hiljalleen virtaamaan. Salli virtaavuus elämässäsi. Sinä olet todella rohkea sielu.
Sieluperheesi on hyvin ylpeä sinusta. He ovat aina kanssasi. Kun olet laittanut kaikki murheesi tuohon astiaan, se viedään pois. Hengitä syvään. Nyt siirryt johonkin kauniiseen luonnon paikkaan. Se on sinun oma voimapaikkasi, sinun sielun maisemasi. Katso ympärillesi. Mitä näet? Minkälaista kasvillisuutta siellä on? Minkälainen maaperä? Tunnetko, kuinka tuuli hiljaa hyväilee kasvojasi? Tässä paikassa on mahdollisuus voimaantua, tavata oppaita, löytää sisäistä viisautta. Tähän paikkaan voit palata aina, jos tunnet olevasi yksin tai eksyksissä. Jotta muistaisit, sinä et ole koskaan yksin. Sinua tuetaan aina. Sieluperheesi haluaa vielä muistuttaa sinua, että olet tehnyt todella hyvää työtä. Ja nyt on aika astua sydäntaajuuteen. On aika päästää irti kaikesta, mikä pitää sinua vielä alemmilla tasoilla. Aika antaa anteeksi, jotta voit vapauttaa itsesi. Tämä on sinun elämäsi. On aika rakastaa itsensä takaisin kotiin. Koti on se tila, se taajuus, jossa tunnet olevasi täysin oma itsesi. Ja sinua kutsutaan takaisin kotiin. Takaisin
sydäntaajuuteen. Kaikki on hyvin. Voit alkaa palata takaisin. Tulla takaisin kehoon. Tule tietoiseksi kehostasi. Liikutella varpaitasi ja jäseniäsi. Ja avata silmät. Kiitos sinulle. Kiitä myös itseäsi, että sallit itsellesi tämän kokemuksen. Toivon sinulle oikein mukavaa päivää.